karavaanari. Tää ei voi olla totta. Aina on karavaanari edessä, kun mä oon menossa kisoihin. Pikkasen poikettiin rutiineista. Mä otin tän päivän vapaaksi, mikä on yrittäjälle aika hankalaa välillä. Biljardipöytää. Kyllähän nyt joka tallilla pitää olla biljardipöytä. Ja sitten tietysti tämmönen Fostersin jääkaappi. Kaikki tietää minkälainen se on. Jos ei tiedä, niin googlettakaa. Sitten mä kävin eilen tuolla Motonetissa. Semmonen yksi pikku juttu, minkä voin näyttää teille kohta. Jätkät on aika innoissaan siinä. Saavumme Lahteen. Lahti on mukava kaupunki. Pollola. Kiva paikka. Kävin hakee sämpylä pullapojalla. Kiva paikka. Iso kahvi. Nam nam. Laitetaan tästä trailerikyyti. Ihan ensiksi meidän pitää purkaa toi kärry, koska siellä on biljardipöytä. Sami sanoi, että meidän pitää keskittyä olennaiseen ja se keksi, että... Kuka se idean keksi? Idea on saatana kaikki minun syy. No sinun syy tähän tää suurimmaksi osaksi onkin. Mä kaikki! No melkein. Ei sulle makseta palkkaa. Vittu! Mennätkö yksi? Mä en tässä paina mitään, tulkaa nostaa. No niin, iso mies. Mukava kulma tuolla. Näin. Kato, tulee eka bowling bunny tästä saman tien. Tuo bowling bunny. Tää on pöytä, Vino! Minkä sellainen viritys me tehtiin? No ei tää on mikään viritys. Ei oo mennyt kaasupohjaan, niin nyt menee. Tää on oikeastaan varmaan kuin 5 senttiä. Nyt menee kaasupohjaan. Näin, auto on pakattu. Mä pidin tänään vapaapäivän ja kyllä tää homma vaan sen vaatii. Kello on 10.55. 12 suunniteltiin lähtö, joten me ollaan tunti etuajassa. Mut käytännössä siinä on se hyvä tunnin backupi. Tonne ajaa kuitenkin sen 5 tuntiin. Ja sit siellä varikon pystyssä, eli me ollaan niin käytännössä aikataulussa. Ei muuta kuin kohti Jurvaa. Markus, mitä maksaa drifting-auto? Niin joo. Ei hirveesti kopioida kaukasta muuta kuin aiheen puolesta, niin mä sanoisin, että me kerättäis jotain matkaakin editoidaan itse asiassa se video, ja siinä menis kun sellainen ehkä 10 sekuntia, että se video olisi valmis niin pituudeltaan muutenkin. Se olisi sellainen, että Silviä siinä taustalla, sä oot siinä eessä ja morjesta ja että sit selität nyt liipalaapaa mitä siinä on, mutta et, mitä maksaa drifting auto, niin sit oot silleen, että tää oli 5 tonnia jo. Kiitti kun katoitte. Siinä se jakso oli. Se olisi aapis, kukko ja ruokatauko. Onko Makke nälkä? Aina. Söit just sämpylä. En. Söit. En oo syönyt. Eks sä joku sanoo, että on syönyt. Itte on syönyt. Mä oon syönyt ite. Ui. Oho. Kotimaisia ananaksia. Missä sun sala? Mä oon tietyllä. Tossa on ruoka. Mä otan tänne syvälle lautaselle. Mahtu pihti. Markus, mikäs keissi tää oli, kun sä ostit Skotlannista maata? Mietin, että miksen pystyy ostamaan ruokaa, että mihin on rahat mennyt. Katoin tilille, niin mä olin ostanut maata. Lauantai aamuyöstä, baaris. Monen aikaa? 3:00. Mä ostin 20 hehtaaria maata. Joo. Oletko sä realisoinut sitä vielä? En. Ois kuulemma 1 hehtaari riittänyt. Mut nyt mulla on uusi arvonimike, Lordi. Meikäläinen on Lordin kanssa tässä lounaalla, että ei huono päin. Tuntti seis. Mitä täältä tulee? Mä mietin, että kuinka pitkälle sä meinaat vielä mennyt tästä. Kato, kohta lähtee. Tähän. Vihreältä toi. Ei, joku se on nyt punainen. Noniin. Noniin. Ei ollut korasseja. Totta. Oh-oh. Tää oli kyllä hyvä reitti. Oli minuutin nopeampi. Oh-oh. Nyt tää minuutti kyllä vähän... Mä veikkaan, että tää ei oo minuutin nopeampi. Ja meillä on kärry maassa. Stanse. Ollaankin jo lähellä. Me tultiin nyt Botniaringille, kirjaimellisesti. Mulla on moottori radalla. Ihan keskellä rataa, oikittain.
Täällä me nyt ollaan. Täällä tuulee. Otetaan toi auto pois tosta ja kärrystä ja pressua meinaa pysyä paikallaan ja silleen. Vähän väsyttää, kun viime vuonna ei tullut paljon nukuttua, niin vähän katsotaan miten tää lähtee harjoittelemaan. Ensi on kyllä pitää nukkua. Menee tosi kovaa. Mennään maksaa ratamaksu. Ei mentykään maksaa ratamaksua, kun ei se ollut siellä. Mennään toiseen paikkaan. Riittääköhän mulla rahat tähän? Huhu. Minneköhän se pitää maksaa? Nyt mä oon maksanut ratamaksu. Se oli 50 tällä iltaa. 3 tuntia. Nyt laitetaan toi auto ajokuntoon ja mennään sutiin. Vähän jännittää. Ajankohan mä seinää? Pysynköhän mä radalla? Meinköhän mä nurmikolle? Mitä tapahtuu? Oh-oh. Nyt me mennään ajamaan. Toivottavasti ei käy mitään. Nolla me mennään. Tonne mä menen istumaan. Mä kääntää rattiin. Miten se meni? Mikä? On se 360 ekalla verolla. Oli ihan hauskaa. Tokalla verolla kans 360. Oli ihan hauskaa sekin. Kolmannella verolla lopetettiin pelleilyä ja sit ruvettiin ajaa. No sekin oli jo. Kähän kun mä huusin sulle kaasua. Sit sä painoit. Joku sä otit videon, tai joku sä kuvasit sen, miltä se kaasu näyttää nyt? Sekin oli ihan hauskaa. Mä voin kuvaa teille kaasupolkimeen, koska siihen on tehty muutoksia, että mä oikeesti yletyn sinne. Niin nyt ei Niko pääse enää sanoa, että en mä ylety kaasulla, en mä voi painosta pohjaa. Siellä on 5 senttiä jatkopalaa. Ota jatko, jos se ei oma riitä. Ajofiilikset harjoittelun jälkeen. Tää on ihan mielenkiintoinen tää laji tälleenkin, että tähän rataa pääsee tutustuu, autoon pääsee tutustuu ja ihmiseen, kuljettajaan pääsee tutustuu. Tää on ihan mieletön fiilis. Elikkä tossa viimeisillä vedolla tuli ihan onnistumisiakin. Eli on ihan odottavaisin mielin meidän kohti huomista, että ei tarvii niinku ensimmäisenä mennä lajitteluun harjoittelemaan. Mites se Makke meni? Meni paremmin kuin hyvin. Se meni paremmin kuin hyvin. Mut vielä on parannettavaa. Meillä on täällä tänään vähän tämmönen erikoisempi päivä, että meillä on semmonen pieni juhla. Juhlapäivä niin Ville, minkälainen juhlapäivä me tänään vietetään? No, nyt on saatu se tukki, mitä on toivottu. Ei siinä kauan mitään. 4 vuotta nää jätkät kinu tunkkiin ja... Ei saatu pankosponssia, mutta mä kävin sellaisen tänään ostamassa, että panostetaan. Ja ihan paketissa oli vielä. Huomenta kisa aamu. Tää on Grips. Tää ei oo enempää nähtävää. Oltiin tossa tarinassa yötä. Siellä oli
semmoset karaokebileet, että nukkuminen jäi kyllä vähän vähällä, että kuuluu tonne huoneensa aika raikkaasti, mutta ilma on hyvä. Siinä tapahtuma mainos. Aika silleen autio kyllä. Minkäslaista? Ei minkäänlaista. Nyt on katsastus tehty. Auto on läpäissyt katsastuksen. Täällä pitää olla ajovalot, ne on lisätty sinne. Nyt meillä on driftin kyyditys tässä. Meillä tulee tänään pari asiakasta. Tehdään ne tossa aamuharjoituksissa ja sitten aletaan keskittyä itse kisaan. Mutta nyt hyvin mielellä tonne radalle kattoo, miten se homma tänään rullaa. Ja hei, näitä tuubihuiveja. Nettikaupassa. Häh? Ei ollut niin paha. Ei. Eka kierros oli vähän piti pitää silmiä kiinni, mutta tokalla on jo silmät auki. Täällä on kyyditetty ollu. Miltäs meno maistu? Mukavaa oli. Noin niin kuin omin sanoin, mitä äsken tapahtui? Mentiin lujaa. Niin munkin mielestä. Pelottiks se yhtä paljon kuin mua? Varmaan aika paljon enemmän. En mä usko. Mut kiva oli. Kiva oli, joo. Yes. Päriseekö yhtään? Ihan silleen pikka. Rata on tollaan yhteen suuntaan kaareva. Me kuluu rengas vähän epätasaisesti. Niin jätket yrittää saada tuo pyörän kulmiin vähän säädettyä. Ei tule mitään. Ville, mitä sä teet? Jotain mä tässä koitan säätää. Markus, mitä sä teet? Haluanko puhetta, että on säätä? Ei pysty. Ei pysty. Mitä sä teet? En mitään. Kato, se oli jo heti lähempänä. Se silti on arpo tossa. Heti lämpänä voisi vähän arvoa.
Moi. Moi. Me ollaan nyt kuljettajakokouksessa, hirveästi jännittää ja tosi paljon autoja. Lauri. Moi. Jännittääks? Ei, mä heräsin just. Jännittääks? Ei, mä heräsin just. Jännittääkö sinua? Vähän. Se on oikein. Mm. Täällä on paljon autoja. Nyt on SM-kisat ajettu. Mä laitoin kameran pois tossa, että pystyn keskittyä ajamiseen. Siitä nyt ei hirveästi ole kuvaa. Ylisipilä tuli vastaan top 32. Siinä tuli hyvä. Edellä mentäessä ajoin hyvin. Perässä ajaessa ajoin kans ihan hyvin. Siitä jatkoa. Sitten kaukosta vastaan. Kaukana jo edessä. Aika isolla kulmalla. Vähän hitaammin, mitä mä olisin halunnut mennä. Se on vähän hankala seurata. Edellä mennessä ajoin aika huono vedo. Se ei onnistunut. Elikkä kaukana jatkoa, jotenka SM-kisoissa taisi olla 16. Nyt mennään sitten radalle komin pro-sarjaa ajamaan seuraavaksi. Kolisevan Pasi vastaan. Meidän ahkera tiimi on täällä valmistautumassa seuraavaan koitokseen. Somehetki. Ja ihan loppu. Tää ottaa voimille. Ottaa kovasti voimille. Mikäs on Leivi ydinongelma? Miksi tämä kaasupoliin ei mene kuljettajalla lattiaan asti? Se ei uskalla jännittää. En kyllä tiedä yhtään mikä siihen auttaisi. Jees, eli kaikki pinnapuolet. Pitäisikö lähteä? Kyllä, ajaa. Mä en tiedä miten kävi. Sulla oli määttänä hanskat, kato, nää oli Suomen mesta. Ei pärjätty, harmittaa. Hävittiin Kolisevan Pasille. Pasi lähti kiihdytyksessä edellä. En osannut tulla perässä. Ei onnistunut. Hävittiin. Edellä mentäessä sain Raivolla ajettua ihan hyvän vedon, mutta se ei nyt riitä. Jotain pitää keksiä, ajaa paremmin. Vähän harmittaa, ehkä se näkyy. Harmittaaks Leevi sua? Ei. Onneksi Leevi ei harmita. Ei mua vituta mikään. Mulla ei ole huolta huomisesta. Noniin. Oh, Pesämäelle sitten. Ensi viikolla ajetaan vähän asiakaskyydityksiä tossa perjantaina. Ja. Sitten 10.10. on kauden päätös Pesämäellä. Tulkaa katsomaan. No ostakaa tuupihuja. Tänne voi mennä piiloon. Verkkokaupasta. Kipi heidän.
vibe tight. Unknown brand in Miami, baby, let's do it. Y'all see me flying, never drop down. Drop down, smoking high, am I am not round. I'm not round, no denying what I got now. I got now, keep an eye out.